Huomenta. Mullahan on tässä semmonen pieni kesäkuntoon projekti menossa. Pääsin sen mun painoni sinne yli 70-73 ja vähän reipas. Nyt mä oon tässä siis yrittänyt sitä pikkuhiljaa tiputtaa. Aika hyvin pysynyt tuolla ruokavalolla, tehnyt aerobista ja niin katsotaan mitä se puntari tänä aamuna näyttää. 69,7. Reipas 3 kiloa lähtenyt. Vähän niin kuin melkein näkyy sixpacki siellä jo. Muistellaanpas vähän diettiä ja diettivideoita. Mä taisin aina tehdä tälleen. Hyvää huomenta. Miltäs tämän päivän kunto näyttää? Joo. Ihana auringonpaiste. Oikeasti pian on kesä. Ei tästä vaan tuu mitään, tää on ihan liian vaikeeta. Ei onnistu, niin ei onnistu. Huomenta. Mä tulin just salin pihaan. Miks mä pingon? Onpas täällä kiva sääli. Joo, just heitin ton Lumian kouluun. Itä tulin nyt salille heittämään tunnin aamulenkin ja sitten teen käsitreeniä siihen päälle. Mä käyn salilla siis Seinäjoen Fitillä. Oon käynyt jo pitemmän aikaa. Siis oikeastaan koko ajan, kun mä oon Seinäjoella asunut. Niin. En mä tiedä. Tää on oikeesti paras sali ikinä. Jos oot Seinäjoelta, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Tulkaa Seinäjoen Fitille salille. Mulla on nyt salikortti täällä johonkin. Lukas. Öyty. Kuka se siellä? Sitten aloitin aamulenkin ja meinaan tässä nyt tosiaan kävellä semmosen 45 minuuttia viiva tunnin. Sen jälkeen teen sitten käsitreenin, luiksen ja ojentajan treenaan tänään. Tuossa kerkäsin lämmittelyt jo tekemään ojentajalle ja haukselle. Ja tämän päivän treeni mä ajattelin toteuttaa silleen, että mä teen supersarjoja. Mä teen 4 liikettä sekä haukselle ja ojentajalle. We'll be right back.
onnistunut hauisojentajatreeni takana. Mä tulin tähän aulaan hörppään palautusjuoman ja kahvit ja lähden kotiin sitten. Vartin kauneusunnet ja sitten jatketaan. Olipas makoisa tunnet. Mä en ymmärrä, miten mä oonkin Sarjetin ajan servinnyt niin lyhkäisillä yöunilla. Siis mä nukuin jotain 5 tuntia keskimäärin silloin. Ja toki siis se elämän tilanne oli niin stressaava silloin, että yöunet niinku kärsi siitä tosi paljon. Se olisi kyllä tärkeää, kun tommoselle kisariitille lähtee, että se muu elämä niinku olisi tosi tasapainosta, että mulla se oli niinku, mulla se ei ollut niin kuin jälkeenpäin ajateltuna paras mahdollinen aika lähteä kisadietille, mutta toki en mä nyt noita asioita voinut niin kuin etukäteen tietää, miten hommat menee. Mutta siis joo, nykyään nukun kyllä niin kuin tosi paljon. Mä en yleensä 10 mais sänkyyn oikeastaan viikonloppuisin myös, ettei tule kyllä viikonloppuisin valvottua yhtään sen myöhemmälle. Tuli hetki sitten salilta. Joo, kävin tekemässä aamulenkin ja selkätreenin. Oli kyllä kerta kaikkiaan hyvä treeni. Kello on varttia vaille 12. Mulla oli eväät mukana salilla. Mä söin siinä vähän riisimuroja ja tehosportin proteiinijuoman. On muuten aivan sairaan hyvä treenin jälkeen. Niin sen on siis, riisimuroissa on oikeastaan suunnilleen samat ravintoarvo kuin tuossa riisissä. Niin todella hyvä setti treenin jälkeen. Mä otin muuten tuossa marraskuussa trakuslävistys, joo. Mä otin ensin tälle puolelle ja sitten joulukuussa mä menin ottaa vielä tolle puolelle. Tää on parantunut ihan täysin, siihen pystyis vaihtamaan nyt korun. Tää on edelleen siis, ei se oo kipeä, mut se on niin kun, ei oo siis täysin parantunut vielä. Onpas tullut ryppyjä otsaan. No eikö niitä nyt tässä vaiheessa vähän ollakin, kun on ikää jo 35. Ehkä mä en otakaan päiväunia. Ei vaiskaan. Vartti ja sitten vartti. Sitten mä rupeen tekemään töitä. Hei ja muuten, multa hirveän useasti kysellään mun ripsistä, että onko mulla tekoripset. Ei ole ripsien pidennyksiä, vaan ihan omat. Mä käytän semmoista ripsiseerumia. Oon käyttänyt pitkän aikaa. Mikä siis kasvattaa ja vahvistaa omaa ripseä? Laitapas mulle viestiä Instagramin kautta. Instagramista muuten löydät mut nimellä @fit.susanna, niin voit laittaa siellä. Niin voit laittaa siellä viestiä, jos haluat tilata sitä, pystyy tilaamaan mun kautta 72€. Sisältää toimitukseen. Kestää käytössä useamman kuukauden. Mulla on varmaan ollut toi nyt yli puoli vuotta ainakin käytössä, niin on kyllä semmoista tehokasta ripsiseerumia, että jos haluat itsellesi pitkät ja tuuheat ripset, niin laita mulle viestiä, mä tilaan sulle ja postitan sen sulle kotiin. Heippa hetkeksi. Huomenta päivää. Mä oon menossa autopesuun tähän samaiseen paikkaan, jossa kesällä kävin pesettämässä autoni. Te, ketkä ootte mun aikaisempia videoita katsoneet, niin varmasti muistatte. Tänne nyt semmosen kuukausikortin, koska nythän on siis kevät tulossa. Ja niin 29€ pehmoharjapesu. Niin otan semmoisen. Mä saan käydä kuukauden ajan pesettämässä sitä vaikka joka ikinen päivä. Nyt mä tilasin sen ja huomasinkin, että ei siellä saanutkaan käydä niin paljon kuin haluaa, vaan 10 kertaa kuukauden aikana, mutta on se silti tosi hyvin, koska toi siis maksoi 29€ kuukaudessa se 10 kertaa. Ja miten tää nyt toimii, kun tää on niinku etukäteen maksettu? Pesu niinku maksaas kerta 18€. Joo. Nyt pitää kääntää peilit. Mites nää kääntyy? Noin vaan. Kattokaa oikeesti kuinka paskanen tää mun auto on. Ihan järkyttävä. Nyt mennään autopesuun. Tää on aina yhtä jännittävää. Onko ikkuna kiinni? Kävin siis just äsken salilla treenaamassa ja tein tunnin lenkin ja olkapäätreenin siihen päälle. Se oli 3. treeni tälle viikkoa. No niin. Kävin hakemassa äsken postin tosta laatikosta, niin mä rupeen kyllä vakavasti harkitsemaan sellaista ei-mainoksia kylttiä, koska sieltä tulee pääosin vaan mainoksia. Salikassi mukaan.
Nyt olisi seuraavaksi ohjelmassa pikasuihku, vaatteiden vaihto. Ja sit mulla on tunti aikaa tehdä töitä. Sen jälkeen me hakemaan Lennin vähän aikaisemmin tänään hoidosta, koska sillä on 6-vuotisneuvola tänään. Mun on pakko kyllä näyttää taas tää. Siis tää on ihan uskomatonta. Tää tyttö niinku petaa oikeesti joka ikinen aamu sänkynsä. Ja sitten katsotaan tän meidän lumien huone. Ei se haittaa. Mä oon kuulemma ollut ihan samanlainen pienenä, että mun huone on näyttänyt tältä. Sitten mun isosiskohuone aina näytti siis tolta, mitä Marissa on kämppä. Mun makuuhuone näyttää tältä. Siellä on Lennin sänky, täynnä mun vaatteita ja sänky petaamatta. Joo, mä menen nyt suihkuun ja sitten mä teen hetken aikaa töitä ja menen hakemaan Lenniä. Ja mä en nyt oikein tiedä, mitä mä teen. Mä pyörin tässä ihan. Marissa ja Maija oli täällä tehnyt tommosia kana... Marissa! Onks noin niinku kananuketteja? Joo. Niin siis kananuketteja on aivan törkeen hyviä. Mä maistoin jo vähän äsken. Mä oon tekemässä siis perunamuusia noitten kaveriksi. Ne on niin hyviä. Niin noihin tuli cornflakesin... Cornflakesin... Mitä ne on? Cornflakesia? Näytö. Ja... Tytöt murskas ne ja laittoi sinne suolaa. Sitten pyöritteli noita kanafileitä niin tuossa kananmunassa. Ja sitten laittoi muromurskaa siihen. Lennialla sitä ota, kun sä haukkasit tuosta toisesta äsken. Tästä. Niin, tuu tänne päin vähän lähemmäs. Niin. No sitten uuniin, niin on törkeä hyviä. Mä kuorin nyt perunat ja laitan ne kiehumaan ja teen perunamuusin sitten niistä. Lenne oli ihan superreipas neuvola, sille pistettiin rokote ja... Ottiks... Mitä? Mm. Laitettiinpas, ottiks kipeätä? Ei yhtään, se poti reiteen. Huomenta, torstai aamu, huomenna alkaa viikonloppu. Mä tulin justiin salin pihaan ja mulla on siis oikeesti koko elämä melkein mukana. Mitenköhän tää nyt onnistuu? Mulla on myös tietokone mukana. Aamulenkkiä ja jalkatreeni olis luvassa. 45 minuutin aamullekin heitetty ja nyt mä odottelen kahvia ja juon välikahvit ja sitten menen tekemään jalkatreeni. Tää on ihan saakelin kuuma. Huomenta. Mites tää on näin vitsin valottunut tässä? Jostain syystä heräsin tänään tosi aikaisin. Itse asiassa mä heräsin tossa 4 jälkeen ekan kerran. Kello on nytten vasta 6:30. Mä teen täällä nyt itselleni aamupalaa, koska mä oon pian lähdössä salille. Treeniä aloitetaan toki vasta tossa 8 aamulenkillä ja sen jälkeen rintahauistreeni. Mutta mä ajattelin mennä sinne salille jo tekemään töitä. Mä otan koneen mukaan ja... Tänään kokeillaan pitkästä aikaa tehdä penkkiä. Ja mä oon viime kesänä tehnyt penkkiä viimeksi. Mä en saanut sitä 60 kiloa ylös. 5-5 meni vielä ja sillä saattoi tulla parikin toistoa, mutta sit 60, niin se ei vaan noussut. Tänään mä haluan kokeilla sitä, että jos mä saisin sitten sen 60 sieltä penkistä. Mä syön aamupalaksi nyt rahkaa ja sit mä laitan marjoja. Mitä muuta? Mitä tossa puuttuu vielä? Kaneli. Okei, nyt mä rupean syömään aamupalaa, niin sit mä lähden sille salille. Mä äsken tossa mietin, että jos en mä saa sitä ylös, niin mä en sitä kyllä tänne YouTube-videolle laita, mutta kyllä mä laitan sen anyway. Sitä aurinkolaseista on jonkin verran tullut kyselyjä. Monesti kun näitä näkyy mun Insta-storeissa tai muualla, niin nää on whoopsdesign.fi tai com, jompikumpi. Käykää kurkkaamassa sieltä, onko niitä vielä jäljellä. Mä sain nää itse. Viime kesänä yhteistyön kautta sain valita heiltä 3 aurinkolasit ja nää on niistä yhdet ja nää on kyllä ihan mun lempparit. Perjantai, viikonloppu, ihan parasta. Viikko on taas mennyt hurjan nopeasti. Ensi viikon tiistaina meillä on se tatska-aika ja jos tälle videolle mahtuu, niin tuutte näkemään millainen
tatska mulle tulee. Jos ei mahdu, niin sitten ette näette sen vasta seuraavalla videolla sitten. Mutta mä ajelen nyt tosiaan salille ja teen hetki aikaa siinä töitä ja sitten aloitan aamuneenkin, jonka jälkeen teen rinta hauis treenin. Enkä luultavasti kuvaa mitään muuta treenistä muuta kuin tän penkkiosuuden. Ja yllättävän kevyesti. Tästä reenistä ei kuvata mitään muuta sisältöä. Toi oli nyt se tärkein homma. Yes. Mä onnistun siinä vielä ihan varmasti. Mun tää vaan pikkusen. Mä harjoittelen vähän, mutta kyllä mä onnistun. Ei pysty. Ei vaan pysty. Mä vielä kokeilen tuota haastetta. Jos en mä sitä saa onnistumaan, niin sitten mä myönnän, että mä oon ihan paska tos, mikä edes yritystä. Ei kaikissa voi olla hyvä. Tuntia harjoitellut tätä ja se on tosi lähellä. Mä sattuu nyt niin oikeesti joka paikkaan kyynärpäähän ja ranteisiin ja päähän ja niskaan ja kaulaan ja mun on pakko. Mun on oikeesti pakko kokeilla tätä vielä. Tunti pian mennyt. Sä voit laittaa tää päälle sit musaa soimaan. Nyt on kyllä ammattilaisia asenne. Ylläksä sinne. Kato! Kuvasitko sä sen? Joo, tottakai. No, miks sä oot mennyt laittaa kuitenkaan? Vai meneekö se? Ja sinnehän mä mykkäsin. Mitäs nyt? Loser! Ei vaiskaan, jatketaan vaan. Hyvä. Ei tullut videolle, mutta sinne se meni. Kato, se olisi varmaan mennyt tonne, jos olisit lyönyt vähän lujemmin. Kiitos, Niksi Pirkka. Mun on niin kuvata palloja. Oho. Hei, väärä pussi. Eikö se ollut toi? Mitäs tuota nyt kannattaa lyödä? Niin, että osuu siihen. Eikö voisi päättää, että menee musta mihin vaan, niin se voi? Voidaan. Ai voidaan? No, päätetään näin. Okei. Okay. Sä voitit. Mä
mä voin. Et tuuleta vähän. Se oli ihan hyvä. Mä katon. Kuka voitti, hä? 1-1. Ei vitsi, on ollut kyllä kiva päivä. Aamulla ensin käytiin treenaamassa fitillä. Tehtiin 45 minuutin aamulenkki. Sen jälkeen tehtiin ihan semmoinen puolen tunnin reeni. Oli tosi kiva, niin kun, se oli toki jo siis 6. salitreeni tälle viikkoa, niin tehtiin vaan ihan pari liikettä selälle, pari liikettä hauikselle, yksi liike ojentajalle ja vähän vatsoja. Että semmoinen ihan kevyt pikku reeni. Sitten sen jälkeen me tultiin suihkuun ja sillä aikaa, kun mä olin suihkussa, niin mä sain ihan super ihanan aamupalan, mikä oli sillä aikaa katettu pöytään. Sen jälkeen me lähdettiin tästä kylille. Mä en siis tiennyt yhtään, mihin mua viedään. Ja me mentiin elokuviin kattoon semmonen, no lasten elokuva, mutta se oli kyllä todella hyvä. Joo, se huumori oli siinä siis ihan niin kuin tosi outoa, niin kuin meilläkin. Se oli siis tosi hyvä. Mä en muista, mikä sen nimi oli, mutta mä laitan sen tohon. Sen jälkeen, joo, me lähdettiin tuohon valtatie 19 varteen tästä Seinäjoltaan siihen joku puolen tunnin matka, niin me lähdettiin hakemaan pehmikset sieltä. Sieltä siis saa oikeasti niin kuin parhaimmat pehmikset ikinä. Tää oli kyllä eka kerta, mutta siis ne on ihan jäätävän kokoiset. Laitan siitäkin tuohon kuvan, niin joo, ja sieltä sai päärynä vaniljamakua. Se oli kyllä niin kuin ihan superhyvä. Mitäs sen jälkeen me tehtiin? Joo, Netta oli siis varannut meille ton keilauksen, mut sit me siinä päätettiin, kun me mentiin sinne paikan päälle, että me halutaankin pelaa biljardia. 3 tiukkaa skapaa. Me oltiin kyllä tosi tasaväkisiä. Voitin ekan, Netta voitti toisen ja sitten mä voitin 3. Mutta tosi tasaväkisiä oltiin. Sen jälkeen me tultiin kotiin ja mä en tiedä, minnekä se Netta nyt oikein lähti, kun mä olin vessassa, niin se huikkas, että se lähtee käymään tossa S-Marketissa hakemassa jotain meille, mutta en tiedä. Nyt kello on 20:07. Mä rupean lopettelemaan tätä videota. Nyt kun mä opettelin tekemään sen tilaa nappulan tohon. Joo, tosta voit tilata mun kanavan. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä, muista kommentoida ja tilata tietenkin se kanava tosta nappulasta. Niin, silleen. Oikein kivaa lauantai-päivää teille jokaiselle ja muutenkin hyvää viikonloppua.